15. Mainostaja, ota yhteyttä mediamyyntiimme mex.fi/2. Lue kuumimmat raviuutiset Kouvolan Sanomista. Kouvolan Sanomat lähtö on Pikkuprinsessaan 2023 nelivuotiaat Suomen hevostammat 2100 metriä poissa numero 4 autoliikkeellä. Linjaan 100 metriä. Lähtö hyväksytään laukkanumarelle 2 taivassa. Hyvin kiihtyy 3 Hovilan Hertta, ulkopuolella 5 Volsomos sekä 6 Tolva. Ensimmäiseen karteeseen mennään vauhdikkaasti 3 Hovilan Hertta ja ulkoa tykittää 6 Tolva ja tykittää keulapaikalle saakka. Numero 6 Tolva Jakari Venäläinen ottaa veto vastuun, 3 Hovilan Hertta johtavana takana. 5 Volsomos jonossa kolmantena, 10 Vapiskaa neljäntenä. Toisen radan vetojuhdaksi nousee 7 Unna Pointti. Toista rataa toisena 9 Akvarelli. Kolmantena 8 Brigitte Bardot. Hännillä sisällä 1 TV Tulitähti, ulkopuolellaan alkuun laukannut 2 Taivas. Ja keulapaikka vaihtuu. Kouvolan Sanomat lähdössä. Pikkuprinsessa lähdössä on uusi keulanimi. Ja se on numero 3 Evan, kyllä 3 Hovilan Hertta. Avauspuolikas mennään aikaan 29.5. Hovilan Hertta ja Teemu Okkolin johtaa. 7 Unna Pointti ilmestyy rinnalle. Sitten parissa 6 Tolva ja 9 Akvarelli. Kolmannessa parissa 5 Volsomos sekä 8 Brigitte Bardot. Neljännessä parissa 10 Vapiskaa ja 2 Taivas. Hännillä sisällä 1 TV Tulitähti. Takakaarteessa ollaan. 1300 metriä on matkaa maaliin. Kolmonen Hovilan Hertta johtaa. Teemu Okkolin ohjastaa. Sen rinnalta laukkaa 7 Unna Pointti. Näin toisen radan vetojuhdaksi jää numero 9 Akvarelli. Johtavana takana on 6 Tolva. Sisärataa pitkin kolmantena numero 5 Volsomus. Neljäntenä 10 Vapiskaa. 1000 metriä tulee täyteen. Numeron 3 Hovilan Hertta johtaessa ja kilometri mennään 33.0. 3.6 sai vetää toisen puolikkaan Hovilan Hertta. Teemu Okkolin suojatti lähtee kärjessä kirikierrokselle. 3 Hovilan Hertta johtaa. Rinnalla on 9 Akvarelli. Sitten parissa 6 Tolva ja 8 Brigitte Bardot. Sisärataa pitkin kolmantena jatkaa numero 5 Volsomus. Ulkopuolellaan 2 Taivassa. Sisärataa neljäntenä 10 Vapiskaa. Ulkopuolellaan laukkansa paikannut 7 Unna Pointtiin. Sisärataa hännillä 1 TV Tulitähti. Kouvolan Sanomat lähdössä odottavissa tunnelmissa viimeiselle takasuoralle. Runsaat 700 metriä juoksua jäljellä ja Hovilan Hertta johtaa. Sitten iskee kolmannelle Jere Hurmen numerolla 8 Brigitte Bardot. Perään lähtee numero 2 Taivas, samoin 7 Unna Pointti ja vauhti kiihtyy. Kolmannen puolikkaan tempo on 33.0 ja sitten laukkaa jälleen 7 Unna Pointti. Nyt mennään sitten tuntuvasti kovempaa. Päätöspuolikas käynnistyy Kouvolan Sanomat lähdössä. Pikkuprinsessa lähdössä ja kärkipaikalla on 3 Hovilan Herttaa, sen ulkopuolella 9 Akvarelli, kolmatta rataa tulee 8 Brigitte Bardot, 6 Tolva on noussut toiseen ulos, 2 Taivas tiputtaa sisälle, sitten tulee 5 Volsomus, muut alkavat jäädä, kärkipaikalla porhaltaa 3 Hovilan Herttaa, sen rinnalla ei anna periksi tuumaakaan Akvarelli, 8 Brigitte Bardot kolmannelle, Tolva neljännelle, numero 2 Taivas on johtavan takana, numero 3 Hovilan Hertta johtaa, Hovilan Hertta on kärjessä, on laukka numero 9 Akvarelli, johtavan ulkopuolelle etenee 8 Brigitte Bardot ja voittomatsiin. Brigitte Bardot niukasti johtoon. Hovilan Hertta kakkosena ja Tolva kolmantena. Brigitte Bardot! Päätöspuolikas 28.0.